Se ei kannata oikeesti liikuttaa mihinkään. Mä oon boostia edelleen, mutta... Tuu siihen mun kiinni, vittu. Siihen... Mulla on boostit. Tuu hakettaa sen. No niin, ja nyt... Oot siinä paikalla. Sä ajattelin mitä steppejä. Katsotaan lähti, kun tulee tuokin nää boostit. Se yks ajan meni jonnekin sisään kaivamaan persettä, vittu. Se on yks ajan tuut pihalla, ei kun tuossa katolla. Sattuuko sulla olemaan isompaa tähtäntä? Ei. Kun mulla on tuohon karkki tarvis. Nyt tossa. Vaihto paikka tohon. Ei oo tähtäntä. Eiku, no... Mulla on reddotti. No just tajutte, mulla on sentä reddotti, että nyt laittoo sen. Onko vielä missä? En näe. Tos kesken, nyrkyttää vittu vasemmalta puolta. Okei. Okay. Missä ei kukaan ei pusti sitä vittu? Eikö osunut? Eikö osunut tuo? Ei. Oota mä vahen tuon tähtämön täpääks. Eikö niitä ketä? Me ei muuten päästä tästä mihinkään vittu. Joo, sano, että kyllä se tullu alas, kun sanot nyt vielä. Kyllä se tullu sitä alas, kun mulla on vaan... No tossa. Ei oo kaukana. Ei sitä saa aloittaa. Se nylkyttää sen. Ei oo kaukana nollaa. Edelleen pikkaa tos. No niin, sinne on nokki on siellä nyt. Pusketaanko? No käytännössä pakko, koska me ollaan tullut alueen vituiksi. Otaanko tää ovi vaan? Sieltä. Ulkona ammut. Sinne vaan ylös. Nokki pois. Ampu joku ulkoa minun. Totes. Tässähän tämä on. Kitara tuli lähtö. Ineen varmaan. Okei. Okay. Oli. Onko tässä ylhäällä? Okay. Joo, mä täällä... Okei. Okay. Siis, oot sä nyt miss? Mä oon tässä. Okei. Okay. Missä on? Ota pois. Hyvä. Tanssittaa vittu. Olipas se nyt työn takana yks... Kun ei ollut tähtäätä parempi, sitten Red Dotin tajusin ja vielä täpään nylykkäsin siihen. Mikä tanssi et? Anna mennä. Tässä jossa oli auto siellä. Tuollakin tuolla meni kerpaket. Mikä? Kerpaket, sen se Larea Antti. Niin, kerpaket. Siis ne, joo, ne otti sen. Koulun voi olla siis porukkaa vielä. Me tarvitaan kyllä auto. Muuten ei selvit. Se, että vittu, me tarvitaan oikeesti. Meidän pitää haijaan tuon jotenkin. Ota vähän sieltä enemmän oikealta, minä katon tältä vasemmalta. Vittu, me voitettiin no onneksi. Boost. Onneksi ammut sitä päähän vittu. Ei kun mopo on suoraan edessä, ei hätä. Vee vaan boostit. Ei vittu, se on vaan yksi. Niin on vittu. Sillä pitää käydä ajamassa. Vittu, lähde ajamaan. Okei, tulee nopeasti täällä. Me ei ketä puhu M4 kun eka äijä, let's go. Mikä oli? M4 kun tapoi eka äijä. Ei kun mä en oo tappu täällä aseen yhtään. Okei, nice. No eikä tää nyt vittu oikeesti autoja. Niinku oikeesti. No ei oo totta. Rippistä. No niinpä. Ei vittu, mä löysin semmoset... Onks tässä ketään? Ei oo totta. Vohki joltain. Siis se mikä tippui sieltä taivaalta, niin mä löysin sen. Oh, eikö se sitä pölynyt? Kyllä, meillä on. Oi helvetti. Meillä on sotana täysin ehjässä kunnossa oleva. Ei vittu. Mitä vittua? Ihan randomilla löytyi. Ihan ota random. Klipiin, ota klipiin. Täys ei, randomi. Saa. Siis täällä voi ajella päältä, jos ei muu auto. Mulle boostia. Ei saa, voi. Kyytin vaan.
Oi perkele, mikä ei se ole se otetaan. Otatko tuo droppi tullu? Ei vittää hyvä. Onks sillä kaks droppia? Kaks droppia kyllä. Kato vittu. Ota, minä pakitan ihan kohdalle, että on suoja. Okei, okay. Nyt on ok. Tää on kyllä mukava olla tässä, kun ei... Mui! Niin sieltä sain, siellä... Sain, sillä on auki vielä, mut sain. No sitten mennään seuraavaan, otetaan vielä siitä. Sain kolmosen... Ei kun mä en sanonut sitä ehjää, ei kun... Sainpa varmaan, kun meni just rikki vittu vähän. No vaihe tuosta uus. Minä laitan niin päin poikittain, että se ei pysty ampumaan. Nyt sieltä on. Mä enää silläkin puolen tilaa tuolla. Oop! Tossa on kolmosen. Ois tuon kolmosen kypärä vesti, ajan vaan vittu. Tarvii tää. Sulla on MK14 sitten, en mä nyt tarvii. Ei se tuolta enää pysty kyllä. Nyt pitäis olla turvallinen, kyllä. No minäpä yritän. Mistä? Noni. Tää on noniin, aja nyt. Ei tässä mitään. Kato heloja, niin ei oo vasta kun... Kuusosa, ui vittu, hullut ottaa vittu, no enää ei tykkää meistä ampua mortarilla tänne. Voi vittu. Tuota, mikä napataan, vai itse asiassa ei napata mitään, ajetaan ihan rauhassa tämän kanssa nyt. Koska tuota, otetaan... Meikä vaan vet. Kyllä tää hajoo, mut se että... Tarvii seistöön. Ui. Kyllä ne koittaa hajottaa, katso se hajoo koko ajan. Ei. Täällä on savuja, ajetaan jonkun päältä. Ei ajeta päältä, kun on tuossa kopissa. Mihin me mennään? Joo, minä otan alueen. Joo. Ajetaan vaan tällä vittu. Jep. Ootellaan tässä. Otetaan nyt boostit ja kaikki täyteen ja... Ootellaan vaan tässä sata. Ei. Sinänsä tässä nyt, joo. Ehkä oli turhaa tuossa yksi rinki ajia, koska se olisi ottanut vielä enemmän jättänyt tuota heloja tähän, niin tuo loppu... Oi vittu, sori! Aha, boostit on. Niin kato tuota, olisi ihan loppu pystynyt enemmän vielä... Tekemättä morjesta, mä tulin taas sun eteen. Mikä? Tuli sun eteen. Niin sun viereistä. Aa, moi! Harmi kun olisi superpeople, tämmönen niin kuin näin kestävä auto, vittu. Driverilla. Mä en tiedä, miten se kestävä on mun se isoin auto loppuun, sehän on aika... Toko sehän kestää aika hyvin, koska siinä on panssarin lasit ja tommo. Mm. Vaikka se... Vittu, nuo on tossa kompassa. Se pystyy ampumaan sisään silti. Otetaanko nyt tosta nää kaksi tästä savusta? Ei tarvi hypätä, minä vaan ajan päältä ja jos ei osu, niin ei osu, mennään tuolla tuolla. Pitää ottaa klipille, kun pöylit sen autoja. Tuossa oli jossain hahmo, eikö oo tuossa? Oi. Sinne. Kolmeko sinne jäi? Ei ku kaksi. Yksi on vielä maassa. Tai kuoliko kaikki? Kuoli ne. On tappossa. Tuolla dropilla on yksi. Jäi. Nyt ollaan pahalla. Nyt ollaan pahalla kyllä. Jää sinne kompto vai mitä? Tässä on yksi. Sinne jäi yksi. Juhi, mutta ei kuollu. Me on pakko jäädä. Otetaanko me tää? Ei me voi ottaa tätä kun ne ampuu. Siinä on. Me on jätävä tän. Ollaan tässä autossa niin kauan kuin räjähtää. Ootteko tässä lämää, kun tää räjähtää? Se on siinä tota... Oikeesti mä ajan tuohon kivelle jotain niinku, että... Paitsi että en aja, koska se vei meidän... Se ei ainokaan se. Olemaan on paikalla, tuu tänne taakse tai jotain, mä en tiedä niinku. Ei sillä ei oo mitään väliä, mut nyt vaan katsotaan missä olemaan on. Olemaan, että mulla on täällä sisällä vittu. Ne voi luulla, että ollaan lähetty jo pois. Kun ollaan tässä paikalla, en tiiä. Nyt tulee... Nyt rekordin päälle. Joo, on se koko ajan. Sautista tulee yksi meitä kohti. Ajetteko sauttiin nyt päältä yhden ja sitten ulos? Ei, älä vielä, kun tässä on minuutti, kun meillä on parempi päästä tappaakin tällä, kun mut porukka siis... yrittää tulla tätä ottamaan. No sinänsä, mutta kato, kun sitä me mietin, että... Joku tulee meidän kyytiin. Ei, sit niin, mut se että... Kun meidän pitää mennä tuonne eteenpäin ja siellä on ukko, niin ennemmin ajaa tällä sen päältä, mitä pystyy. Ei me virsi. Tule. Tuli kyytiin.
Ei tullu enää kyytti. Kuin? Mikä? Oli. Me ohjelma. Se oli hyvä, anto se. Siinä näetkö tossa on tossa. Kyllä meidän on nyt mentävä tota. Ei tullut nimittäin. Mä ei. Nyt on mentävä mä luulisin. No mennään. Mut se, että tää hajoo, että vauhista kyllä vittu on vittumana hypätä, että kuollaanko me siihen vauhtiin molemmat sitten. Vähentää kuule paljon mitään. Mä painan jarrua kun mahdollista. Heti tulin alas, ei mahan mitään. Headshotilla mulukku. Oon vaan sinä aaltas. Se luuli, kato. No en tiedä, nyt ei kyllä pysty olemaan. Ei kun älä tee mitään, älä tee mitään. Ne luuli, että minä olin yksin. Ne luuli, että minä olen yksin. Ei kun ne ammu tänne mua. Ei kun ne luuli, että minä olin yksin. Elle yrit... Joo, ne luuli, että minä olin yksin. Kolme jäljellä. Pääskin tänne kyytiin? Ei, en mä oikein siitäkään. Ei pitäis ehkä tähän päästä. Normiauttoon pitäis. Miten se... Nyt se ampuu keskenään. Niin. Mä en ymmärrä, miten se ei tajua tota, että se... Mä en tippunut heti. Okei, okay, kaksi jäljellä. Kaikki yksin mun mielestä. Joo joo. Anna tappaa toisen ja sitten heti pihalle. Paitsi että jos toi... Hyy ylös! Let's go! Miten me voitettiin tuolla vitu autotaktikolla? Mitä vittua? Tosi joo. Ei vittu. Toivottavasti ei tule häättö kun huon täällä, mutta jaa voi ei herra jos. Vai huusitko säkin vittu? Ja ei. Ja Tapu hakkasin käsiä niin kovasti yhteyttä. Loi perkele. Loli.